Moi kaikki! Tiedättekö verkkokaupan nimeltä Petsco? Jos et, tässä videossa pääset tutustumaan siihen. Nämä Petscon verkkosivut on hienot ja näitä on helppo käyttää. Täältä löytyy erilaisia kategorioita ja niihin löytyy vielä alakategorioita. Täältä löytyy paljon erilaisia tuotteita ja sitten ne tuotteet lisätään vaan ostoskoriin. Ja ostoskorin kautta voidaan helposti siirtyä kassalle. Tilaaminen on nopeaa. Sitten täältä sivuilta löytyy myös tietoa vaihto- ja palautusoikeuksista, yhteystiedot ja kaikkea muuta. Eli mä sain siis yhteydenoton Petscosta ja ne kysyi, että haluanko mä tutustua niiden verkkokauppaan. Ja mä sain mahdollisuuden tutustua niiden verkkokauppaan lahjakortin voimin. Sitten mä tutustuin niiden valikoimaan ja tilasin muutamia tuotteita. Tää paketti tuli nopeasti 3 arkipäivän sisällä. Mä tilasin tämmösen omenapallon ja täällä on sisällä kuivattua omenaa. Ja mä uskon, että kanit tulee tykkäämään tästä tosi paljon. Tilasin tämmösen JR Farmin häkkiin ripustettavan puisen lelun tai tämmösen jutun. Ja tossa on tommosia herkkuja. Ja musta tuntuu, että tää on varsin tilli ja Mossen suosikki. Sitten mä tilasin tämmösiä viljattomia porkkananappeja ja näissä ei ole myöskään sokeria eikä hunajaa. Ja mä uskon, että kanit tykkää näistäkin. Mä tilasin tämmösen JR Farmin ripustettavan porkkanan ja mä yllätyin tän koosta, koska siitä verkkokaupan kuvasta niin se näytti pienemmältä. Mutta kun mä avasin ton paketin, niin se yllätti mut positiivisesti, koska se onkin isompi mitä mä luulin. Mä tilasin ihan tavallisen aktivointipallon. Meidän muut aktivointipallot on mennyt rikki, joten mä tilasin sitten tän. Yksi tuote, minkä mä olin tilannut, oli loppunutkin varastosta, joten tuossa paketin mukana tuli semmonen lappu. Ja siinä sanottiin, että se on loppunut varastosta ja siitä hyvitetään rahat takaisin. Kumminkin oli lähettänyt mulle korvaukseksi tämmösen pajupallon ja kanit tulee tykkäämään tästä aivan varmasti. Kokemukseni Petscosta on siis positiivinen ja on kätevää, että voi tehdä helposti ja nopeasti tilauksen ja paketti tulee postiin tai vaikka kotiinkuljetuksena kotiin asti. Petsco on sanojensa mukaan nopea, luotettava ja kotimainen. Mun blogista löytyy lisää Petscosta. Toivottavasti pidit videosta ja kommentoi, että olitko aiemmin kuullut Petscosta. Ja jos et ollut aiemmin kuullut, niin toivottavasti tää video sai sun mielenkiintosi heräämään. Ja nähdään ensi videossa. Moikka!